Okei, mä aloitin Artun karsinasta, se tuli valmiiksi. Sitten mä siirryin Dylleen ja sekin tuli valmiiksi. Ja sitten mä siirryinkin Ritvaan ja sekin tuli valmiiksi. Ja sitten mä kävin työntää kotterit. Paino aika paljon. Sitten mä lakasin käytävät. Noin. Ja sitten mä laitan Artun ruuat. Niihin tulee grillani 1 desi, mässiä 1 desi, kivennäistä 1,5 ja suola. Sitten mä laitan kuiviin mysliä, vitamiinia ja piltermiksiä. Sitten mä laitan tohon iltapuuroon biotiinin. Ja sitten mä laitan veneen siihen ja kuiviin kauraa. Noin, mä en nyt tehnyt siitä, kun mä laitoin aamuruokaa, mut joo. Sitten välivellit, mä käyn juottaa siellä Artun, niin sitten semmosen pikkuponin, joka on samassa tarvassa, niin ei tule riitaa. Ja tässä ne juokin tyytyväisenä omia vellejään. Ne sai juotua, ja mä toin noin astiat talliin. Sitten mä ruokin kissat, ne syö tyytyväisenä. Ja sitten mä rupesin laittaa ruokaapin ovi kiinni ja mä sain laitettua ne, ja sitten mä lähdin sisälle.